Joel. Simo. Mä tarvin sulta uuden biisin. Me ollaan Simo aika monta kertaa puhuttu tästä. Että niin, toi sun potentiaalis artistina ei oo mikään ihan huikea. Mut mä tarvin biisin. No okei, toisaalta mulla toisaalta mulla on ihan helvetin hyvä biisi tässä itse asiassa. Onks hyvä biisi? Onks tää sun mielestä bängäävä? No siis sehän bängää kuin Hiroshima, että Niin musti tää on oikeesti ihan hyvä. Ei mitä vittu, onko sulla täällä mustikkakeittoa pöydällä? Tämähän on Tietenkin tää on mun lempijuoma. Mitä sä niinku luulit? Mikäköhän meidän biisi aihe? Stryytätään inö. Mustikka, keitto. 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 Mustikka, keitto mä sippa. Leiki siskoskaa hippa. En hukkaa yhtään tippa. Mustikka keitolla flippa. Mustikka keitto maksa tonni. Raha enemmän kuin Tommi. Vei sun muija se on pommi. Oli senkaan eilen hommis. Mustikka keitto. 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 Mustikka keitto.